Joo, tässä taas. No, Venezuelassa tilanne muuttui mielenkiintoisesti sen viikonloppuun aikana. Tosin on se ollut mielenkiintoinen jo vuosia, miten, niin kuin siinä, että miten syvälle se voi koko maa tippua. Eli nyt siellä maassa, Venezuelassa, on kaksi presidenttiä samaa aikaa. Ja kumpikin sanoo, että ne on se varsinainen hallitsija. Tästä tulee tosi mielenkiintoinen tilanne. Yleensä tällaisissa vaiheissa historia on yleensä, että nyt alkaa mennä se väkivalta ratkaisee, kumpi on siellä johdossa. Yleensä se, johon kansa menee, tai myös jota väkivaltakoneisto menee puolustamaan. Mutta tässä on niinku mielenkiintoinen tilanne se, mä rupesin katsomaan, että ketkä tukee tätä Maduron hallintoa. No, Venäjä ja Kiina tietenkin. Ne ottaa huomioon, että ne on sijoittanut niin valtavasti aikaa ja rahaa, etupäässä rahaa, niin kuin Venezuelan diktatuurin pystyssä pitämiseen. Samoin, koska se haluaa sitä öljyä ihan karmeesti. Ja tietenkin on että vaikutusvalta olisi Etelä-Amerikan suunnalla, koska Venezuela oli yhdessä vaiheessa ihan ok maa. Ja sitten hommaa tuli se syöksylasku pohjalle. Katsotaan, ei ole vielä pohjaa nähty, katsotaan miten pitkälle itse odotan nälähätä. Niin kuin mä sanoin, mä odotan, että missä vaiheessa kannibalismi alkaa yleistyä. Se on aika karu tilanne siinä vaiheessa. Toivottavasti siihen asti ei mene, että toivoisin, että se Maduro nyt saataisiin kammettua pois. Ehkä se pakenisi Kiinaa tai Venäjälle. Kuuba on myös yksi sen tukijoista, mutta ehkä se pakenisi sinne. Sillä on hyvä paikka diktatuurille. Ehkä se saataisiin ilman verenvuodatusta pois. Mutta kumminkin. Venäjä ja Kiina tukee tätä tyyppiä, koska no, se on tukenut miljardeilla sitä ja se ei halua menettää rahoja. Jos uusi hallinto sanoi, että ei me makseta teille, koska se oli se vanha hallinto, joka korruptoitunut ja muita. Me ei ole mitään velkaa teille. Pitäkää siinä. Eli tämä voisi olla mahdollista. En tiedä, miten tämä lainopillisesti menee, mutta en nyt sanoisi, että ei niin voisi tapahtua. Eli se on hyvin tärkeä pitää vallassa. Venäjä on lähettänyt jo nyt kuulemaan palkkasotilaita turvaamaan Maduroa, jos toi uutinen nyt pitää paikkansa, mutta en sano, jos on tarpeeksi kyyninen, niin sanoisin, että se voi pitää paikkansa. Tässä ei uutta auringon alla. Ainahan eri diktaattorit ja hirmuhallitsijat on historian saatossa luottanut ulkomaiseen palkkasotilaiseen, jotka pitää sen oman kansan kurissa, kun se ei voi luottaa niihin. Eli tähän on hieno. Mutta tämä puolet, jotka on valittu, on mielenkiintoisia. Guaidohan on etupäässä länsimaiset ja Etelä-Amerikasta monimaa. Bolivia tosin on alkanut tukea tuota Maduroa edelle. Eli mutta siellähän on se intiaaniperässä Morales. Sehän on jo pari kertaa valittu presidentti. 2 kautta ollut. Kausiraja pitää olla, mutta se uusi perustuslaki on niin, että nyt mä voin olla taas uudestaan. Eli se tyyppi aikoo olla nyt vähän vallassa vähän pidempään. Aikoo mennä diktatuuriin sekin tyyppi nähtävästi. Ei voi luopua vallasta. Joo, mäkin pidin sitä ihan kohtalaisena hyvänä tyyppinä yhdessä vaiheessa, mutta silloin olin nuori ja sellainen naivi, nykyään olevan kyyninen ja vanha. Eli tämäkin on, Bolivia on ainoita, jotka tukee ehkä Etelä-Amerikassa. Samoin sitten, mitä muita, että Iran on mennyt tämän kansan Maduroa tukemaan. Sinänsä vähän yllättävää, no, mutta ehkä siinä on diktatuurilla on paljon yhteistä, vaikka olisin kuvitellut, että islamistinen Iran, tai ainakin se pappisvalta inhoaa kaikenlaista kristillistä ja muuta, mutta mitä minä tiedän, diktatuuri aina löytää toisista. Varsinkin jos on sopivan kaukana toisistaan, niin voi vähän aina tsempata toisia. Mutta se, mikä minua hieman yllätti, että mä nyt näin muutaman kerran ainakin tekstit, että Meksikon hallinto olisi Maduroa kannattavasti. Tämä on hieman yllätti minua, koska mä jotenkin kuvittelin, että Meksiko ainakin esittäisi, että se noudattaa laillisuutta ja niinku, no okei, okay. Laillista voidaan nähdä, että kumpi on laillinen. Mutta ainakin esittäisi moraalisesti ja muita hyvää niinku tällaista. Tämä hieman yllätti mut. Mä mietin, mikä tässä taustalla voi olla, jos tämä uutinen nyt pitää paikkansa. On parissa lähteessä nähnyt, mutta en tiedä lainaako ne samaa, että en ole ihan varma. Että se, että Meksiko tukee tätä Maduron hallintoa. En tiedä, onko siellä joku tiivis, vaan mitä se pelkää siinä, että se romahtamista, että se on hieman yllättävä tilanne. Mutta kumminkin, nyt on etupäässä eurooppalaiset ja amerikkalaiset, niin kuin mennyt sen Guaidon, sen uuden presidentin, parlamentin puhemies, joka valinnut presidentin valaa, että tämä olisi niin kuin se siinä. Ja Maduro on kyllä koittanut sanoa, että amerikkalaiset häipykö maasta ei ole enää tervetulleet, mutta Guaido sanoi, että pysykää maassa ja sille. Ja nyt tämä on oikein mielenkiintoinen tilanne.
Yhdysvallat on vähän kaikkea ei-tärkeät henkilökohta on pois lähetystössä, ja varmaan Euroopassakin tekee samoin. Mutta mitä jos Maduro yrittää poistaa niitä lähetystöjä? Ne menee silloin Amerikan maaperälle, ja eurooppalaisesti jos niin on, kun ne menee lähetystöalueelle. Mitä jos tulee väkivalta? Silloinhan sehän on sotatoimi. Eli tästä tulisi mielenkiintoinen tilanne. Eli mä en tiedä, uskaltaako se Maduro sitä tehdä. Se olisi aika hurja veto. Mutta ei se nyt ehkä ennenkuulumatonta. Ainahan on ollut riittänyt niiden väkivaltaa. Nythän tässä on se, niin kuin Maduro pysyy vallassa, koska generaalit on vannut uskollisuutta, koska ne on niin korruptoituneita ja niin kiinni siinä koko järjestelmä. Ne on saanut hemmetisti rahaa ja muuta. Niille käy tosi kehnosti, jos valta vaihtuu. Eli ne on vähän sellainen tilanne. Ja sehän on se huolestuttava sen. Madurosta voidaan sanoa, että jos Euroopan unioni, että ne tunnistaa Guaidon presidentistä, jos ei tässä pidetä presidentinvaaleja tai muita tässä vähän kohta, ja Maduro luovu vallasta. Okei, jos se luopuisi vallasta, ja lähtisi vaikka Kuubaan. Okei, mitä tapahtuisi? No, en mä tiedä lähtisikö siinä, koska sen tukijärjestelmä, joka sillä tyypillä on Madurolla, niin se ei varmaan tykkäisi, jos se kaatus. Koska, niin kuin sanoin, silloin ne joutuu pääpölkylle suurin piirtein. En mä nyt tiedä, teloitettaisiin, että hirtetäänkö tai muuten tehtäisikö niille. Mutta kyllä ainakin vankila olisi aika varma. Eli nyt pääsee valtion kassan kanssa karkuun. Nehän on kääntänyt sitä, ties kuinka kauan. Eli tämä on niin kuin huolestuttavaa, koska Maduro, en mä tiedä, onko se dope vaan tai muuten, niin se on minusta alkaa olla vähän tietynlainen keulakuva. Siellä on muitakin taustalla, jotka huolestii, niin kuin se huumebisneksistä. Siellä on se yksi tyyppi, joka on mennyt musta nimeä. Hoiteli aika mukavasti. Löytyy netistä kyllä, jos haluaa vähän kaivaa. Eli tämä on mielenkiintoinen tilanne, mikä on. Jos se lähtee, mutta se koneisto jää. Mä en usko, että se ehkä riittää. Ellei nyt paine ole ihan käsittämätön, tai se Maduro päättää, että okei, mä häivyn rahojen kanssa, vielä kun mä voin Kuubaan, Iraniin, tai johonkin muualle, Venäjällekin voisi lähteä, Kiinasta en tiedä. Kiinalaiset voi olla, että ne päättää, että liian kallis tyyppi. Otetaan pari vuotta ja sitten piskataan se jonnekin kadonneeseen hautaan jonnekin. Joo, sehän luultavasti kävisikin. No, en nyt sano sitä Venäjän kauhean. Mutta kumminkin. Tämä tilanne on nyt sellainen mielenkiintoinen. Meneekö se väkivaltaiseksi? Voi mennä. Mua mietittää se oikeasti se Venäjä, jos se on vienyt niin kuin 400 palkkasotilasta sinne hoitamaan Maduron suojaamisen. Mä en tiedä, kuinka häikälämätön on, jos se väkivalta, jos on aseistettu. Pienikin porukka pystyy tekemään hyvin, hyvin paljon tuhoa. Niin kuin sen takia nykyaikainen armeija on ihan niin tehokas. Pienellä määrällä, kun se nykyaikainen aseistus, se pystyy tappamaan tosi paljon ihmisiä. Ja Venezuelan hallinto on riisunut kaikki aseet kaikilta oppositioalueilta ja mahdollisista oppositioryhmiltä poliisilaitoksille, jotka oli oppositioalueilla, koska ne pelkäs vallankaappausta. Niillä ei ole raskaita aseita. Ehkä jotain kevyytetään sille. Sen takia tässäkin, kun ne muutama sotilas meni sinne, ne yritti asebarikolle, ei onnistunut. Koska sisällissota syttyy vain, jos kaikilla on aseita. Muuten se on kansanmurha tai kansankarkotus, riippuu siinä, päästäänkö sen karkuun. Eli tämä on se tilanne. Mutta nyt ollaan mielenkiintoisessa tilanteessa, lähteekö se kunnolla väkivalta. Niillä ei ole oikeasti kuin kapina ja kuolema sillä kansalla. Ja tässä sitten yksi muu pieni ongelma vielä lopuksi. Vaikka Maduro lähtisi pois ja se Guaido tulisi presidentiksi ja niin poispäin. Ne ei halua muuttaa se ihmiset siellä sitä vasemmista tai kommunistista polivaarista vallankumousta. Se yhteiskunta on niin siihen ne kuvittelee vain, että Maduron poistamalla se rahat tulisi takaisin. Ja rahat, jotka on tuhlattu ajat sitten. Niiden tarvitsisi muuttaa koko yhteiskuntarakenne uudestaan, markkinataloutta ja muita, että ne saisi yksityisyrityksiä, jotka kannattaisi, että se maa pystyisi edes ruokkimaan itsensä. Ja saataisiin yrittäjyyttä ja muita tulisi siihen. Ja se on melko raskas taival. Se alkukaos on ihan karmea. Varsinkin tällaisen suunnitelmatalouden jälkeen, jolla ei ollut mitään. Eli kaos tulee joka tapauksessa ja se tulee aika sille tavalliselle ihmiselle aika karmus. Toivon mukaan, että tämä ei nyt kirjoiteta verellä tätä koko juttua, mutta se jää nähtäväksi. Tässä kaikki. Jatkoja.